No, mulle koti on aina ollut totta kai tärkeä, että aamupalalle voi kävellä vaikka se täkki ympärillä ja sitä ei ole kukaan ulkopuolinen ihmettelemässä. Mäkin halusin niin, että koko budjetti ei voi mennä vaan taloon, vaan sitä pitää jäädä myös sit siihen ympäristöön. Ja mä kyllä lähden se edellä, että minkä tyyppistä juttua mä haluan. Esimerkiksi jos toinen yritys on vastuullisempi tämmöisissä ympäristöasioissa kuin toinen, ja aika helposti mulla sitten se kelkka kääntyy sinne suuntaan. Ja just se paikallisuus on mulle aika tärkeetä, että meillä on tosi moni juttu kotona, mikä on tältä Pohjois-Karjalan alueelta. Silleen tosi kiva huomata, että mä saatan jopa päivittäin ajatella niitä asioita, että mä oon pystynyt tuottamaan omalla valinnallani työtä tälle alueelle ja työtä monille ihmisille. Ei se oma kotiasuminen välttämättä mitään hirveän helppoa sille, että siihen pitää kuitenkin jaksaa panostaa. Mutta sitten kun me panostettiin paljon just niihin pohjatöihin ja niissä oli ammattilaiset apuna, niin kaikki nämä kivetysalueet ja tämmöiset pysyvät rakennelmat, ne on pysynyt tosi hyvin ja hyvässä kunnossa, että routa ei ole niihin vaikuttanut millään tavalla ja että kaikki näyttää edelleen ihan samalle kuin silloin rakennettaessa, että siihen on ollut tosi tyytyväinen. Kyllä mä luotin sit siinä itse rakentamisessa ja siinä lopullisessa suunnittelussa sit ammattilaiseen. Meillä on tässä talossa niin perustukset, noin harkot on Lakalta ja sitten kaikki pihakivet tuli myös Lakalta. Tästä tuli paljon monimuotoisempi kuin mitä ehkä sitten itse olisi uskaltanut tehdä. Et tuli kyllä sellaisia ratkaisuja, että noinkin voi tehdä ja on kyllä ollut tosi tyytyväinen. Nyt mä odotan, että mä tänä kesänä vihdoin näkisin mun pionit eka kertaa kukassa, että aiemmin mä oon vaan saanut sitten mun kavereilta, jotka on hoitanut pihaa, niin niistä kuvia, että täällä kukkii hienosti, mutta itse oon ollut leirillä jossain ulkomailla. Että nyt on pari uutta luumupuuta ja odotan jo satoa. Odotan jo satoa heti tänä kesänä.